Tervetuloa Bunnin maailmaan, Bunnin seikkailut, kolmiulotteinen Disney-mestariteos. Hei, olen Bun. Valmiina seikkailuun. Lähdetään. Tämä oli lämmin päivä, auringonpaiste hyväili ihoa, kun höyhenet leijuivat taivaalla. Perhosen siivet lepattivat ilmassa ja linnut lensivät pilvien ylitse. Pieni lauma lehmiä laidunsi vihreällä niityllä, nautiskellen tuoreesta ruohosta. Niityn reunalla sijaitsi pieni, kodikas leipomo, josta nousi savua savupiipusta, tuoden mukanaan lämpimän makean tuoksun. Leivoin tänään jotain erityistä, jotain erilaista, jotain, joka tuo iloa kylän pienimmille. Katsotaanpa, tiedän, jes! Aloitetaan! Jamminkin niivin, katso vain. Pan on sellainen, kaikki ihmettelee häntä. Hän on pyöreä kuin kevätaurinko. Suuret silmät, jotka loistavat rakkaudella. Pan, sinä tulet olemaan kaunis kuin unelma. Sinä yllätät maailman, se on totta. Kaikki haluavat ystäväksi sinut. Pian näet, kuinka hurmaat kaikki. Sinä lennät kuin satukirjassa niin korkealle. Kaikki sanovat, vau kuinka ihmeellistä. Olet kirkas kuin sateenkaari taivaalla. Tulet tuomaan naurua ja iloa kaikille. Vaan sinä tulet olemaan kaunis kuin unelma. Sinä yllätät maailman, se on totta. Kaikki haluavat ystäväksi sinut. Pian näet, kuinka hurmaat kaikki. Sinä tulet olemaan pieni sankarini. Kanssasi maailma tuntuu uudelta. Saat kaikki hymyilemään. Pian kaikki unelmoivat sinusta. Tehdään pyöreä pallo kuin aurinko tai planeetta. Voi miten rakastankaan taikinan kanssa työskentelyä. Se on kuin taikaa. Hieman jauhoa, lorausmaitoa, ripaus suolaa. Taika on uskoa itseensä. Jos voit tehdä sen, voit tehdä mitä tahansa. Sekoita hyvin, vaivaa oikein ja pian, oi pian, jotain ihanaa herää eloon. Leivoin tänään jotain erityistä, jotain erilaista, jotain, joka tuo iloa kylän pienimmille. Aika kului. Pan paistettiin ja Liisa asetti hänet ikkunalaudalle. Koko kylä odotti häntä innolla. Ihana kultainen Pan, sinä olet lämmin, tuoksuva, täydellinen. Kaikki odottavat sinua. Voi, minulla näyttää olevan silmät, suu ja nenä. Olen niin onnellinen. Maailma niin kaunis ja kirkas. Täällä on keppiä, jos aurinko paistaa. Vihreät niityt, metsät syvät ja suuret. Veden heijastukset, järvet kuin peilit. Vaan haluaa nähdä mihin vie matka. Haluaisin lentää, nähdä kaikki nämä maat. Taivaan alla niin paljon ihmeitä. Auringon laskut, tähti taivaat valtavat. Kukkivat niityt, tuuli tuulessa soi. Linnut lentää, missä vapaus on. Vaan kulkee, haluaisin nähdä kaiken. Minua joku voi syydä, ja minä en ole nähnyt vielä maailman tutkiminen.
Ja uusien paikkojen näkeminen on niin jännittävää. Maailma on täynnä ihmeitä ja on upeaa. Kyllä. Ban hyppää alas ja juokse uusi seikkailujen maailma odotti häntä edessä. Koko kylä on Banin mukana hänen pitkillä matkoillaan. Siinä kaikki tältä kertaa. Nähdään pian, pienet tutkijat. Valmistautamme vielä uskomattomampiin seikkailuihin Banin kanssa seuraavissa jaksoissa hänen jännittävistä matkoistaan.